eilinen tuli huonosti ja varovaisesti, mutta tänään aamulla niin lähti kulkeen ihan hyvin. Saatiin vähän nostettua sijoituksia. Haittaisiko sua tuommoinen puolen tunnin ylimääräinen tauko tuossa nelospätkän alussa? No, se on se mukava suoraan ajaa, mutta ei se nyt haitanut ainakaan suoritukseen, että ihan hyvin se tuli vielä. No, pakko kysyä, että minkälainen ero on tämän uuden ja sun vanhan auton kanssa? No, on parempi ajettavuus ainakin. Kyllä sen pitäisi olla nopeampi, kun sillä vaan oppii ajaa niin kuin käyttäen kaikkia resursseja. Arttu Lähdeniemi, onnittelut maaliin pääsystä näin heti alkuun. Miten tiivistät tämän kilpailun? Joo, kiitoksia. Tämä päivä tuli hyvin, että viidestä pätkästä kolmella pätkällä oltiin kolmen sakissa. Että pitää olla siihen tyytyväinen ja koittaa Joensuussa jatkaa siitä. Niin, otetaan katseet sinne Joensuuhun, niin minkälaista kisaa siitä odotat? No, varmasti taas tulee tiukka kisa, mutta siellä on vähän erilaiset tiet, siellä on paljon nopeammat, mutta sinne vaan pitää lykätä.